Minä olen Leena Törmä, syntyperäinen kurulainen, omaa sukua Ojanen. Ja olen jo lapsesta saakka kasvanut tähän seurakunnan diakoniatyöhön äitini mukana. Kävimme aina kaikissa diakoniatapahtumissa ja sitten kun tulin vanhemmaksi, niin sitten olen ollut ihan itsenäisesti mukana myymässä arpoja ja kahvituksissa ja muissa, että se on niin kuin ihan äidin mukana tullut tämä diakoniatyö. Minä olen Leena mies, Erkki Törmä ja myös syntyperäinen kurulainen ja tuolta Karjulan kylästä kotoisin. Nykyään asun Pappilan kylässä ja kirkko on ollut, seurakunta on ollut aina niin kuin lähellä sillä lailla, että äitin kanssa on käynyt kirkossa ja opetettu tähän niin kuin että pitää nätisti olla ja seurakunta on aina ollut lähellä. Sillä tavalla ja on kokenut seurakunnan aina tärkeäksi ja monessa sitten on monessa ollut mukana sitten seurakuntatyössä, diakoniatyössä hyvin paljon ja sitten kaikenlaisissa makkaran paistosta lähtien sitten ehtoollisen jakoon hyvin monessa mukana on ollut. Ja kaikkia, mitä siihen väliin sopii, ja siihen on aika paljon, ja on kokenut tärkeäksi osallistua näihin seurakunnan toimiin. No, minulla on ainakin juuri tuo yhteisvastuukeräys ollut aina tämmöinen. Aikoinaan kiersin listojen kanssa, mies kuljetti ja minä kävin taloissa keräämässä, mutta sitten vaihdettiin tähän lipaskeräykseen. Ja olen yrittänyt siinä olla diakonissa apuna sitten, kirkonseudun diakoniapiirin puheenjohtajana olen sitten kerännyt aina näiden keräjien nimilistat ja aikatauluttanut nämä keräykset ja sitten saatu aika hyvin tuloksia, kun ollaan noissa kaupoissa kerätty parina päivänä molemmissa kaupoissa, niin olen tässä yrittänyt olla apuna. No, aika tärkeäksi on muodostunut tämmöinen asia, että välillä on saanut näiden Pohjois-Kurun kerhossa olla vetäjänä. Ja sitten väliin on tässä yhdessä Leenan kanssa järjestetty ohjelmaa tähän keskiviikkokerhoonkin, että se on ollut sillä lailla niin kuin kaikkeen muuhun aina semmoista osin sitten vähän jännittävääkin, että keksitäänkö mieleistä ohjelmaa. Ja aika hyvin on keksitty ohjelmaa, että nämä asiakkaat ja kerholaiset ne on ollut aika tyytyväisiä yleensä, kun on ollut joku sketsi. Väliin on pelattu bingoa täällä keskiviikkokerhossa ja monenmoista tietokilpailua on yritetty järjestää. Ja että se on ollut aika lailla semmoista kivaa touhua kyllä sillä lailla, vaikka ei sillä lailla vähän jännitystä on olla kuin, että kuinka se onnistuu, mutta aika hyvin on kuitenkin mennyt. Ainakin semmoisen hyvän mielen. Hyvän mielen sitten, kun saa oikein onnistuu hyvin jonkun tapahtuman, että näkee, että ikäihmiset on tyytyväisiä siihen, että on saaneet osallistua. Ja sitten olemme keränneet sitä rahaa, kun meillä on vapaaehtoinen kahviraha näissä. Ennen koronaa, kun oli paljon tapahtumia ja konsertteja, niin me saimme aika hyvin aina tätä rahaa, että täytimme diakonissa ruokakaappia tuolla tähän saa jakaa sitä puutteessa oleville. Ja sitten sai hyvän mielen sitä, kun joku sai kassillisen ruokaa mukaansa. Ja sitten tämä yleensäkin sitten saa hyvän mielen, kun näkee, että toiset virkistäytyy, kun tulee johonkin tapahtumaan. Kun saa olla tämmöisessä touhussa monessa mukana osallistumassa, niin sitten huomaa, että kuinka tyytyväisesti itsekin tulee, kun on saanut tämmöisiä, että toiset on tyytyväisiä, niin tulee itsekin tyytyväiseksi, että tämmöisessä hyvässä saa olla matkassa mukana. Se on vähän niin kuin semmoinen toinen elämäntapa, että kun mennään pyhäaamuisin kirkkoon, niin se on vähän niin kuin tulisi toiseen kotiin. Meillä on siellä vakipaikat, jossa me joka sunnuntai istutaan, jos vaan on Jumalan palveluskulussa. Joo, tässä oli jossain, kun oltiin kylässä, niin jossain tuli puhetta toisillaan, kenhän siellä vakipaikka on. Mä sitten sanoin kylässä, että meillä on kuitenkin vakipaikka, että me yleensä istutaan samalla paikalla kirkossa ja meillä on aina semmoinen huumorimielinen
yläpoikiluksen aimo, veteraanien puheenjohtaja ja hyvä ystävä, niin aina sanoo, että hän joskus tulee kirkkoon, niin hän istuu teidän paikalle. Ja mä sanoin, että ole hyvä aimo vaan, että ei me sua siitä pois käsketä, mutta siinä on tosin niin, että hän on pitkä mies aimo ja sillä tavalla hänen jalkansa ei oikein sovi siinä. Se on semmoinen penkki Jussi, joka sovitaan paremmin me lyhemmät. Että tämmöisiä juttuja sitten pidetään vähän yllä. No niin, mitähän tuohon nyt osaisi sanoa, mitä haluaisi tehdä. Mä olen hoitanut niin paljon kahvituksia ja arpamyyntiä ja yhteisvastuu näitä joulutervehdysten jakamisia. Ja olen kirkon seudun diakoniapiirin puheenjohtajana ollut aktiivisesti toiminnassa mukana. Että ainoa tietysti on tuolla kirkossa, no siellä on tullut luettua tekstiä ja koottua kolehtia, mutta ehtoollisessa en ole jakamassa ollut. Ainoastaan palvelukeskuksella olen ehtoollisen jakajan avustaja, kuljetan pikareita siellä. En mä nyt oikein keksi, mitä mä nyt semmoista kaikkea olen saanut oikeastaan tehdä, mitä olen halunnutkin tehdä. No niin, sitä toivoo vaan, että kun vuosia kertyy ja toi tukan väri tulee tällain harmaaksi, että saisi edelleen pitkään olla tämmöisessä moninaisessa toiminnassa mukana ja kaikki tämmöinen mukava, mitä tähänkin saakka on ollut seurakunnan toiminnassa ja jopa hyödyllistäkin sitten jotain yrittää, niin toivon vaan, että mahdollisimman pitkään jaksaa olla matkassa mukana ja kaikkia tämmöistä. Että kaikenlaista hommaa on saanut tehdä tosiaan sillä lailla ja paljon on saanut seurakunnalta ja olen kokenut, että itsekin olen jotain saanut antaa. Olen aika tyytyväinen kaikkeen toimintaan ja että seurakunnassa on ihan kivaa henkilökuntaa ja kivaa porukkaa, että kiva on olla mukana edelleen.